Missä se on? Ihan ylhäällä. Ai niin onkin. Mä oon mun eka. Joo. Hyvä. Tulee alas. Minä katson tänne bunkerin katolle. Tuollahan tuo laskeutuu tuo ukko. Tässä on matkaa 800 metriä. 800, okei. Okay. No niitä saa ottaa. Ei oo se roingi. Kyllä tietää tavallaan tää. Minä en oo laskeutunut tässä. No, se niputa sinä sen hengiltä. Joo, heti kun se tulee esiin taas. Hyvää tervetulias homma. Saa, ei ne osu sun kudit sinne. Kahkeeko toinen sinko? Aine tuonne meni jo.